romuta valtahierarkia, rakenna missiohierarkia. Vallitsee laaja yksimielisyys siitä, että valtahierarkiaan liittyy haitallisia piirteitä. Päätöksenteon jäykkyys, hitaus, pelon ilmapiiri ja politikointi ovat raadollisimpia esimerkkejä. Nykyaikaiset organisaatiot pyrkivätkin eri johtamismallein ja keinoin valtahierarkiasta eroon. Ehkä onkin niin, että ainoa hierarkia, joka tarvitaan, on mission eli perustehtävän hierarkia. Jokainen oivaltaa, miten oma tehtävä liittyy yhteiseen isompaan tehtävään. Kun oma aurinko loistaa kirkkaasti, on ihminen valmis menemään läpi harmaan kiven. Tehtävät viihtyvät hierarkiassa, ihmiset eivät.